Tänne vähän äänikkään. Se Vesku, olkaahan naama tuonnepäin, että näkee ja voi ottaa teitä sitten. Ja kolmonen, tämä kolmonen, kun ensimmäinen tietysti piti sanoa. Sami Syvänen! 1.26.28 Sami ajo olikin sitä tänä päivänä. Se näytti jo heti lähtiessä sitä, että siinä ei jääty kurvia katselemaan. Tässä hyvä yleisö, kolme nopeita, he saavat pyttyjä, rahapalkintoja, eläkematkoja ja kaikkia semmoisia illan juhlassa, mikäli käsittelen oikein. Uudet puvut, uudet autot ja näinhän se menee. Antavia aplodeita vielä kertaalle hei meidän mustakin kuskille. Ja kiitoksia teille oikein paljon, jaksatte olla meidän mukana. Tällä kertaa tämmöistä kevyen olon viikonlopun päivästä ja sitten jatketaan. Ja sanoppa sinä jotain hei. No tässä minäpä sanon jotain. Tässä vaiheessa haluan kiittää Iisalmen kaupunkia, iisalmelaisia, savolaisia yleensä ja suomalaisia. Kiitokset teille oikein paljon, että saimme tulla tänne hienoon kaupunkiin ja ajamaan slalomia. Nyt jatkamme tästä Tahkolle jatkamaan tapahtumaamme. Kiitos teille ja nähdään, niin huiskutellaan. Morjens! Näin, kiitoksia mustakin miehelle ja kaikille mustakin miehelle valtavia aplodeita, loistavaa. Kiitos.